Tiesitkö, että monelle miehelle kihlasormuksen osto on ahistava kokemus? Ja nyt mulla on se ratkaisu. Aina ekana miehi ärsyttää, onko sinne helppo tulla, pääseekö autolla? No, mulla on aina 2 paikkaa autoille, eli aina pääsee ja sit vaan sisälle. Eka kerta myös aina vähän jännittää tulla, mutta ovella sun pitää päättää vähän, haluatko kahvia, teetä, olutta, lonkeroa, vettä ja sen jälkeen lähdetään vähän kattelemaan paikkoja. Yleensä sisään tulles jännittää, onko liian kallis paikka? No ei varmasti oo. Ihan rohkeasti voi laittaa budjetin etukäteen ja sen jälkeen katsotaan siihen sopivia koruja, koska niitä varmasti löytyy täältä. Moni miettii löytyykö täältä just se oikea sormus. Varmasti löytyy. Me ollaan 50-luvulta asti tehty tätä, niin me tiedetään ja autetaan sua löytää sulle sopiva, sun budjettiin sopiva. Ja täällä on tosi paljon malleja, mitä ei edes missään netissä. Mä vastaan kaikkiin kysymyksiin sormuksiin liittyen Instagramissa aina. Ja rohkeasti vaan viestiä. Tai sit menkää tarkkanen.fi. Sieltä löytyy sähköpostit. Tai varatkaa aika. Tulkaa tänne, ammattilaisen kattaa helppoa ja mä lupaan hoitaa teille täydellisen sormuksen.